Hei ja tervetuloa Paratiisi takapihalla -ohjelmaan. Nyt on lämpö- ja kosteus tehneet tehtävänsä. On ihan pakko vähän leikata, että mahtuu kulkemaan. Yrttitarha pieneen tilaan. Vanhat pelargonikannat ovat arvossaan. Huolella hoidettu kotipiha leppävedellä. Tässä puolivarjossalla terassilla on aika hyvä paikka tällaiselle välimerelliselle yrttitarhalle. Täällä kasvaa meiramia, oreganoa, timjamia, minttuja, viinisuolaheinää ja sitten täällä on näitä yrttejä, jotka on ostettu kaupasta syötäväksi, niin niiden jämiä on sitten istutettu tuonne joukkoon. Yleensä käytän saviruukkuja, varsinkin tälle rosmariinille, joka ei tykkää kosteasta, niin tämä saviruukku hyvin haihduttaa, jos on vähän sateisempikin kesä. Sitten käytän näitä Kreikasta tuotuja öljypurkkeja. Jos se on ihan vahingoittumaton uusi purkki, niin sinne vaan sitten istutan ihan suoraan. Ja jos on ruostetta tai vanhempi purkki, niin sitten muovipussin kanssa. Laitetaanpas tänne tuo persilja. Otetaan tää juuristoa ympäröivä kuori pois ja siellä on oikein hyvät juuret, niin varmasti kyllä onnistuu. Juurtuu hyvin ja tuottaa paljon satoa. Sitten meidän yrttitarhassa on myöskin tomaatteja ja yksi munakoisokin naapurilta saatu. Ja ne on laitettukin itse asiassa ei siemenistä, vaan pistokkaista. Eli kun tomaattitarhassamme on syntynyt näitä varkaita, niitä sivuhaaroja, niin niitä on sitten leikattu pois. Ja tää käy mainiosti tässä vaiheessa kesää, niin istuttaa sitten ruukkuun ja katsotaan kerkeekö se tuottaa satoa. Sitten kastellaan. Ja muista tehdä pohjareikiä tai sivureikiä sitten näillä purkeilla, ettei ne huku veteen. Tässä sitten on hyvä terassilla tuoksutella näitä yrttejä ja tietysti korjata myös satoa. Pelargoni on kotoisin Etelä-Afrikasta ja Eurooppaan se tuli 300 vuotta sitten. Etelä-Euroopassa sitä näkee isoina puskina ulkona, mutta Suomeen se tuli 1700-luvulla kartanopuutarhojen kautta. Teillä täällä Saaramlan puutarhassa viljellään pelargoneja ja tämä on tämmöinen tyypillinen pelargoni, jota saa puutarhan myymälöistä ja kukkakaupoista, eikö niin? Joo, kyllä. Pienenä juurtuneena pistokkaana tulee meille ja ne on niin kuin näitä kaupallisesti lisättäviä lajikkeita. Mitäs tämän tuotantotavan edut on? No se on, että ne on niin kuin puhdistettuja terveitä kantoja, että
verrattuna näihin vanhoihin lajikkeisiin, että nämä on niin kuin varmoja ja yhtäaikaisia tuottaa ja tasalaatuisia kanssa, kyllä. Mutta te olette erikoistunut sitten näihin vanhoihin kantoihin ja tässä on iso variaatio tässä meidän edessä. Tässä on 10 ja teillä on 400 eri kantaa, eikö niin? Joo, yli 400 ja koko ajan se kyllä lisääntyy. Mistä sitä kaikki on peräisin? No meillä on aina ollut täällä ja tästä kylältä löytyi muutama tämmöinen vanha pelargonikanta, niin siitä ehkä se innostus lähti ja sitten pelargoniyhdistyksen kautta sit tutustui muihin harrastajiin, niin sitten se vähän lähti laukalle koko harrastus. Yleensä niin kuin ne, keneltä se on saatu se kanta, niin kysytään sitä historiaa ja tarinaa ja sitten se nimetään niin kuin vanhimman tiedetyn niin kuin omistajan mukaan tai paikan tai talon mukaan. No näitä kantoja on paljon, mutta sitten on myöskin näitä pelargonityyppejä hyvin monenlaisia. Mitä erilaisia tyyppejä pelargoneja on? Joo, löytyy just niin kuin tämä ihan kotipelargoni, mitä nämä kaikki oikeastaan mitä tavalliset pelargonit on niin kuin kotipelargoneja. Ja sitten löytyy ihan tulppaanipelargonia, ruusunnuppupelargonia, sitten on koristelehtipelargoneja, tuoksupelargoneja, balsamipelargoneja. Ja riippapelargonia? Joo, kyllä. Ja vielä luonnonlajit siihen päälle sitten. Mutta otetaanko pistokkaita ensin? Joo, otetaan. No pistokkaan voi tosiaan, sen voi juurruttaa ihan vesilasissa tai sitten tämmöiseen turvennappiin, mitä meillä tänään tässä on, tai sitten ihan ruukkuun. Varsinkin näillä vanhoilla suomalaisilla kannoilla, kun ne on kauan mennyt ja reissannut pitkin, niin niillä on viruksia ja tämmöisiä tauteja kyllä niin kuin mukana, että se on tärkeää, että ne pidetään sitten niin kuin jokainen omana, ettei taudit leviisi sitten. Tämä on Antseppä pelargoni, mikä on täältä meidän kylältä Antsepän tilalta löydetty ja se on Suomen kauneimmaksikin valittu parina vuonna peräkkäin. Se on todella hieno. Se on yhdestä yksilöstä. Joo, se on nyt jo yli 30 vuotta vanha, että se on sen takia noin kookas. Se pyyhitään puhtaaksi, ne terät. Eli tosiaan makuasia, että haluatko sen tehdä, sakset pitää olla tosiaan terävät, jos niillä ottaa, tai sitten terävällä veitsellä, että se ei niinku liiskaa sitä leikkuupintaa, jos se on tylsä. Te olette siirtynyt sammaleen, eli tässä sammal-nappi, joka sitten pistetään veteen ja se turpoaa. Joo. Se on mun mielestä niinku helppo ja nopea tälleen, kun niitä tekee enemmän. Että kun sä näet sen juurtuvan, niin sit se on helppo istuttaa niinku isompaan ruukkuun. Eli me käytetään niinku pääasiassa oikeastaan latvapistokkaita, mitä otetaan, mutta toki pelargoni lähtee myös niistä välipistokkaista. Eli täältä voitaisiin katsoa tämmönen latva. Eli siinä on vähintään olisi oltava niinku 2 tämmöistä lehtihankaa. Voi ottaa ehkä 3kin, jos niin sen ton lehtihangan niinku alapuolelta leikataan. Noin. Minäpä otan täältä sitten, täältä alhaalta. Noin. Kukat otetaan ensin pois. Ja alimmat lehdet. Joo. Et vähintään sen toi alin lehtihanka otetaan, että voi ottaa myös, jos on niinku pidempi pistokas, niin voi ottaa noin 2. Ja sitten on tärkeää myös nämä lehtien korvakkeet, niin ne poistetaan myös, että ne on turhaa siellä mullan alla sit vaan. Ja nämä saa niinku kuivahtaa sen hetken, että se vähän kuivahtaa toi haavapinta. Joo. Ja sen jälkeen nämä pistetään näihin turvenappeihin. Ja tosiaan tuossa on keskellä reikä valmiina, niin siihen vaan painitaan. Jotkut juurtuu jo ihan viikossa, mutta yleensä parisen viikkoa varataan siihen niin kuin juurtumisaikaan. Kyllä pelargoni juurtuu, niin kuin aina kun se on kasvussa, niin voi ottaa kyllä pistokasta. Mitkä on ne perusjutut, millä pelargonin saa viihtymään kotona? No valo saa lämmin paikka, siitä pelargoni tykkää ja kesällä pitää muistaa se lannoitus, että se on tärkeää, että pelargoni on semmoinen syöppö kyllä, että se jaksaa kukkia runsaasti.
Entäs sitten kastelu? Kuinka usein kastellaan? No se pelargonilla on tosi pienet juuret, että se on tärkeää, että se pääsee niin kuin kuivahtaa aina kasteluiden välillä ja sitten kastetaan kunnolla ja taas saa kuivahtaa. Eli se on tärkeää se, että ei pidetä koko ajan märkä. Joo, sille se on arka kyllä, että jos sillä on jalat koko ajan märkänä, niin ei tykkää. Lehdistö kertoo myöskin se, että kuinka hyvin on lannotettu. Jos on vaaleat lehdistö, niin eikö se kerro, että silloin on vähän niin kuin ravinteista pulaa? Joo, ja sama sitten kukinta kertoo sen, että jos se ei ole, niin kuin tee uusia nuppuja runsasta, niin se kertoo, että se haluaisi lisää ravintoa siihen kukintaan. Ja täällä laitetaan perusmulta. Joo, semmoinen ilmava hiekkapitoinen multa pitää olla, että ei saa olla niin kuin raskas multa, että siitä pelargoni ei tykkää. Sitten mulla on itsellä, kun on vähän esteetikko, niin mä kyllä tykkään, että pelargoni on saviruukussa. Ja se on niin kuin hengittävä ja hyvä kyllä pelargonille. Jos on ahkera kastelija, niin sitten saviruukku, ja jos vähän laiskempi, niin sitten muoviruukku. Joo. No mitäs ne tyypilliset virheet on sitten tässä? Liikakastelu oli yksi. Mitä enemmän lämpöä, niin sen enemmän valoa se niin kuin pelargoni tarvii. Et jotkut onnistuu talvettaa ihan pimeässä kellarissakin, mutta siinä on tosi tarkka, että ei kastella liikaa. Pelargonihan on silleen, että se ei mene lepoon, jos sillä on olosuhteet koko ajan hyvät, että jos on valoa ja lämpöä riittävästi, niin se kukkii kyllä koko talven. Kesällä ja talvella on oikeastaan just se, että se pidetään puhtaana, että poistetaan kaikki keltaiset lehdet, vanhat kukinnot. Eli tässä nyt on esimerkki sellainen, että on hyvin tyypillinen kotiolossakin, eli on keltaisia lehtiä. Eli kertooko se siitä, että nämä on vanhoja lehtiä? Joo, se vanhettaa tai sitten se on joku olosuhteiden muutos, että se saattaa kellastuttaa, mutta yleensä se vanhimpia, kun se kasvaa, niin kellastuttaa sitten. Miten sitä oikeaoppisesti poistetaan sitten tämmöinen kuollut No se on, että sitä ei saa leikata, että sinne ei jää tappia, että pelargonilla on tämmöinen nivelaina täällä sekä kukissa että lehdissä, niin siitä kun napsastaan niin kuin vastakkaiseen suuntaan, niin se menee poikki ihan automaattisesti ja siinä jää niin kuin siisti pinta sitten. Ja kukka poistetaan samalla tavalla? Kyllä, joo. Ja tämä virkistää sitten kasvua, kun nämä poistaa nämä vanhat lehdet? Kyllä, joo, ja pitää puhtaana sitten, että ei tule mitään homeita tai tämmöisiä sitten. Tässä on esimerkiksi tämmöinen rungollinen pelargoni. Mikä se on? Joo, se on tämmöinen turkisjättelajikkeinen, tosi roteva kasvunen pelargoni, että kasvaa kyllä pituutta. Niin sen on annettu kasvaa aika luonnollisesti, niin se kasvaa tosi korkeaksi. Ja näyttää kukkivan myöskin runsaasti. Joo. Sitten tässä on vieressä tämmöinen rungollinen, jossa tämä pelargoni on nostettu ylös. Miten se onnistuu? Joo, tämä on myös tämmöinen luonnonlaji, mistä on tehty, mutta toki tämä voi tehdä ihan mistä pelargonista vaan, että se pistokkaan annetaan kasvaa niin kuin pituutta niin kauan ja poistetaan kaikki sivuhaarat, että se kasvattaa vaan sitä runkoa. Ja sitten kun se on sen mittainen, minkä haluaa siitä, niin sitten pätkästään vaan latva poikki, niin sitten se alkaa haarautua sieltä. Ja sitten meillä on tässä vielä kaksi tällaista erikoista, ne näyttää niin kuin bonsai-kasveilta. Joo. Sulla on siinä, hän näyttää kaktukselta itse asiassa. Joo, nämä on näitä luonnonlajeja, niin nämä on aika tämmöisiä kaktusmehikasvi, tämmöisiä sukkulenttityyppisiä. Että mikäs tää on? Tää on tämmöinen kuin Crithymifolium Etelä-Afrikasta. Et siellä just kun on kuumaa kuivaa, niin ne varastoi sitten tänne runkoon ravinteita ja nesteitä, että ne selvii sen kuuman kuivan jakson yli. Ja ne hyvin menee myöskin Suomessa, kasvihuoneessa? Joo, kyllä. Ja harrastajat, kyllä, varsinkin huonekasviharrastajat on innostunut näistä, kun nämä on niin erikoisen näköisiä, että se on kiva. Ja tässä on vielä myöskin hyvin erikoinen. Tämä on ehkä enemmän myöskin sitten tämmöinen bonsai-tyyppinen. Joo, toi on myös luonnonlaji, tämmöinen St. Helenan pelargoni, että se endeemisenä elää tuolla ainoastaan St. Helenan saarella. Kuinka paljon näitä on Suomessa? No näitä ei kyllä hirveästi ole, että se on kyllä keräilijöille tosi haluttu pelargoni, tämä St. Helenan pelargoni. Ja siitä on hirmu hidas ottaa pistokkaita, että ne juurtuu hirveän hitaasti. Ja
No, nyt tää yksilö ollaan saatu tekemään siementä, että toivottavasti siitä saadaan sitten lisää. Mikä sinun oma intohimosi on tässä? No luonnonlajit on kyllä mulle, että se on semmoinen, ne on tosi kiehtovia kyllä. Ja löytyy uusia vielä semmoisia kiinnostuksen kohteita? Kyllä, kyllä. Ja varmaan tämä tutkimus tuo sitten myöskin. Joo, että noi vanhojen suomalaisten kantojen tutkimus, niin se on myös semmoinen, mikä on lähellä sydäntä. Me ollaan tällä hetkellä täällä Laukaassa Leppäveden kylällä, keskellä Keski-Suomea. Täällä on tällainen maalaispiha ilman sitä varsinaista maalaistaloa tai maalaistilaa. Eli aika iso piha, semmoinen reilu 3500 neliötä on meidän tontilla koko, ja rakennuksia lukuun ottamatta koko piha on sitten sitä puutarhaa. Eli löytyy kaikkea mahdollista oikeastaan hyötytarhasta hyvin erilaisiin koristekasveihin. Kun muutitte tänne 20 vuotta sitten, niin mistä se puutarhan tekeminen lähti? Kyllä se lähti oikeastaan siitä, että puolison kanssa meidän molempien vanhemmat, varsinkin äidit, on ollut aina innokkaita puutarhureita. Ja sitten kun on saanut sen nuoruutensa elää siellä kauniissa puutarhassa, niin oli ihana sitten alkaa tekemään myös itselle sitä vähän samantyyppistä ympäristöä, että toki sitten vähän ehkä isommassa mittakaavassa, kun on hurahtanut tällaiseksi puutarhahöperöksi, niin kasvien määrä on varmasti paljon isompi kuin näillä meidän vanhemmilla. Teille, Liisa, on vielä tämmöinen perinteinen nurmikko ja aika isokin. Joo, meillä on säilytetty nurmikkoa, kun on aika iso piha. Ja ihan jos kaiken nurmikon laittaisi sitten jollekin kasville, niin sitä olisi aika hurja määrä sitä istutusaluetta. Ja sitten toisaalta taas niin kuin ehkä tykätäänkin sellaisesta, että on sitä vihreitä ja vehreitä, niin nurmikko tekee kyllä sen silloin, kun sen saa voimaa hyvin. Että vähän tällaiset kuumat helteet on tietysti aika haaste nurmikollekin. Ja kasvit on ryhmitelty tänne aika lailla tontin reunoilla, ehkä tuolla muualla vielä keskemmällekin, mutta ne on isoissa ryhmissä. Kyllä, joo. Eli se tavallaan helpottaa sitten tätä nurmikon hoitoa, ja toisaalta sitten ehkä myös nämä kasvit viihtyy vähän paremmin, kun ne saa olla siellä isoissa ryhmissä ja saavat toisistaan sitten tukea, ja kosteus säilyy paremmin, kun on sitten iso massa sitä kasvustoa yhdessä paikassa. Että näin kuumalla paikalla sellaiset pienet istutusalueet kuivuisi varmaan aika helposti. Sitten mä huomaan, että täällä on vähän muitakin kasveja kuin nurmikkokasveja. Teillä on tämmöinen salliva. Kyllä, rikkaruohot saa siellä, kukkivat rikkaruohot saa olla siellä mukana aina, että vähän tuo sitten väriä kaunokaiset bellikset ja kaikki muut pienet. Ja ruohonleikkuri syö sitten liian isoksi kasvaneet aina. Millainen puutarhuri sinä olet? Mä oon varmaan aika semmoinen monipuolinen puutarhuri, että tykkään niin monenlaisista kasveista ja tykkään myös monenlaisesta tekemisestä puutarhassa. Tää on sellainen rakas harrastus, joka tavallaan antaa siitä kevät-talvesta myöhään syksyyn sitä tekemistä, ja aina löytyy jotain pientä kuopsutettavaa tai pientä nyppimistä, kasvattamista, että tosi rakas harrastus. Teillä on varmaan Suomen kaunein hyötypuutarha. Kiitos. Hyötypuutarha on ollut alusta asti. Toki ihan alussa meillä oli semmoinen perinteinen hyötypuutarha, jossa oli multapenkit, mutta pikkuhiljaa se on sitten jalostunut ja on tullut lavatarhaa, jossa on sitten vähän helpompi viljellä ja ei ole niin sitä rikkaruoho-ongelmaa.
useimmiten sievä ja hyvin hoidettu hyötytarha. Kiitos. Lavakaulukset helpottaa paljon hoitamista ja pitää paljon siistimän näköisenäkin tämän hyötytarhan. Mitäs sulla on tuossa kuorikatteen alla? No siis siellä on ihan sanomalehti, joka estää sitten niitä rikkokasvien kasvamista, että on pyritty pitämään luonnonmukaisena tämäkin, ettei ole laitettu mitään muovisia katekankaita. Mutta tässä oli perinteinen kasvimaa ensin. Joo, ihan perinteinen multapenkit ja joka keväinen hurja maan kääntäminen ja rikkakasvien siistiminen sieltä sitten, että kyllä tämä tosissaan on helpottanut paljon tämä lavakaulusviljely sitten sitä hoitamista. Ruohosilppua on katteena. Kuinka koste on täällä alla? Joo, kyllä se hyvin auttaa, että sitä tulee tuolta pihanurmikon leikkuusta aika mukavasti, niin sitä aina levittelen sitten tänne katteeksi. Perunaa. Hyvä. Joo, perunaa pitää olla. Omat uudet perunat on ihan parasta. Mitä lajikkeita sulla on? No, meillä on tässä nyt montaa lajiketta, eli tässä on Siikliä, Timoa ja sitten Annabelle. Että ehkä vähän tästä pituudesta tai kasvutahdista kertoo se, että on eri lajikkeita, että ei ole ihan tasasta kasvua. Joko olette jo maistanut? Ei ole vielä maistettu. Kyllä vähän tuossa juhannuksena teki mieli kokeilla, mutta... Muista, että aina voi vähän varastaa niin, muutaman perunan. Totta. Kasvihuone tuli meille 10 vuotta sitten, saattaa olla jo enäämpikin 15 ehkä. Mies rakensi sen syntymäpäivälahjaksi minulle ja kaikki oikeastaan siinä on tietysti kattorakenteita lukuun ottamatta kierrätystavaraa, eli miehen vanhempien kesämökillä tehtiin ikkunaremonttia ja sieltä saatiin hyviä ikkunalaseja ja sitten ne hyödynnettiin tuossa kasvihuoneessa. Mihin käyttöön se on tehty? No kyllä se on tehty ihan siihen käyttöön, että saadaan kasvattaa kurkkuja ja tomaatteja ja muita sellaisia kasvihuoneessa kasvatettavia kasveja varten, mutta kyllä se on tehty myös vähän semmoiseen fiilistelyyn, että on siellä joskus vähän kippisteltykin ja istuttu iltaa ystävän kanssa. Sä kasvatat siellä tomaatteja, kerro vähän siitä. Joo, tomaatit on sellainen jokavuotinen perinne, niitä pitää aina saada omasta kasvihuoneesta, ne on niin ihana makeita ja herkullisia ja yleensä tomaatit tulee kasvatettua ihan taimesta, ne on helppoja, kivoja kasvattaa ja pääsee jo vähän siihen puutarhatyön makuun niin sanotusti sitten jo silloin kevät-talvella, kun ei vielä täällä pihalla pysty touhuamaan mitään, niin on ihana tuolla sisällä aloitella sitä puutarhakautta. Ihana valkoinen särkynyt sydän. Joo, se on kiva tässä, kun tää on vähän semmoinen varjoisampi kohta. Tosi ei just nyt tähän aikaan päivästä, mutta myöhemmin sitten illalla niin kivasti sieltä valkoinen loistaa. Niin kuin toi Ängelmäkin. Joo, siinä on lehtoängelmä ja Ängelmä on aika innokas tekemään siementaimia, että täälläkin on vieressä on jo yksi siementaimen kasvanut oikeinkin isoksi ja sitten mä aina niitä purkitan ja jaan ystäville ja sitten kun meillä on toi avoimet puutarhat, niin siellä on sitten meillä taimimyymälä, että siellä sitten vielä ylimääräiset laitetaan jakoon. Se on ihana. Samoin kuin varjoliljat, vai mitä nämä nyt on? Joo. Marhanliljoja. Kyllä, marhanliljoja on suurimmaksi osaksi ja taitaa tuossa edessä olla mulla muutama tämmöinen ihan perinteinen varjolilja sitten. Että tässä on vähän eri värejä, on punasävystä, oranssia, valkoista. Oikein semmoinen värikäs sillisalaatti, kaikkia erilaisia. Ja tulee kukkimaan pitkään tässä. Joo, kyllä. Sen verran juuri tämmöinen puolivarjoinen kohta. Tähän tuo varjoa hienosti myös tuo lumipaloheisi. Kyllä, joo. Se on tällaisia perinnekasveja, mitä on saanut omasta lapsuuden kodista. Että äitillä kasvoi siellä lumipaloheisipuita ja se oli aina semmoinen niin kuin alkukesän kohokohta, kun ne kukki. Ja siinä vaiheessa, kun omaa pihaa alettiin rakentaa, niin sanoi äidille, että saanko alun. Ja hänellä oli siellä niitä sitten tulossa jo monta kappaletta. Niin tossa se nyt on sitten viihtynyt ja kasvanut aika isoksi pensaaksi. Kohta 100 terälehtiä. Kohta 100 lunta. Niin. Usein nämä kasviryhmät lähtee siitä, että on vaikka yksi puu tai joku pieni pensas ja siitä se sitten lähtee leviämään. Joo, se on ollut meillä ehkä se kantava teema. Alkuvuosina, kun tätä puutarhaa alettiin rakentamaan, niin tuli istutettua aina erikseen puita, pensaita yksittäiskasveina ja nehän oli tosi hankalia hoitaa.
Ja sitten kun tavallaan nälkä vähän kasvoi syödessä, niin halusikin sitten vähän isompia istutusalueita ja niiden puiden ja pensaiden ympärille sitten alkoi rakentumaan pikkuhiljaa isoja yhtäläisiä semmoisia laajoja istutusalueita. Tässä oli ensin vaahtera ja sitten siitä tulikin pioni ja vaikka mikä penkki. Kyllä se yksi pelkkä vaahtera yksinään vähän tylsä, että sitten se vaatii pikkasen tällaista muuta rekvisiittaa ympärilleen. Täällä on kärhöjä paljon tulossa. Joo, täällä on kärhöjä ja pioneja ja sitten on muutamia pikkupuita, että täällä pikkusyreeniä ja tosiaan sitten tuolla riipparaita ja likusterisyreeniä kasvaa. Siellä on tosiaan sitten raparperilaatoista tehty toi alue tuohon alle, että meillä aika paljon sitä raparperia kasvaa tuolla kasvimaalla, niin sitten niitä lehtiä ajattelin hyödyntää ja valoin noita laattoja. Millaista hoitoa näin iso puutarha vaatii? Tällainen vaatii aika paljon tietysti kastelua. Meillä on aika paljon ruukuissa kasveja myös, niin niitä täytyy muistaa kastella ja samoin kasvihuonetta, mutta sitten ehkä sellaisia isompia töitä on kesäaikaan ja varsinkin alkukesästä kitkeminen, koska rikkaruohoja tuppaa tulemaan totta kai ja leikkaamista vaatii aika monet meidänkin pihan kasvit, että ruusuja täytyy leikata, että ne pysyy elinvoimaisina ja puuvartisia pensaita, jotta kukinta uudistuu ja pysyy se semmoinen kauneus ja rehevyys niissä. Kyllä tämä on mulle tosi rakas paikka ja oikeastaan voisi sanoa, että tämä on semmoinen kesäolohuone, jossa voisin viettää vaikka 24 tuntia vuorokaudessa, että kesällä iltaisin tuntuu, että ei malttaisi mennä sisälle ollenkaan. Oletko koskaan hoitanut puutarhaa yöllä? En ole koskaan hoitanut puutarhaa yöllä, mutta täytyy kyllä tunnustaa, että kun joskus ollaan tultu jostain reissusta kotiin yöllä, niin on täytynyt tehdä vielä puutarhakierros ennen kuin on menty nukkumaan. Noin, nyt siitä mahtuu. Kiitokset Liisalle ja ensi kerralla luvassa onkin ruusuja ja aivan ihana puutarhamaja. Nähdään silloin. Vanha kunnon pihasyreeni tuoksuu vienosti puutarhassa. Valkoiset ja sinisävyiset kukat kertovat kesän tulleen.